No mulla on tioske kamas mohkes riätän ja maittai pajasattan ja tammangelämäsen ohtsejoas ja täällä Aaneris ja Avvilisahti tioske tässä säämeku eulu lieta mi muulla tienä hämmen ahte makkar mun lien ja mun juurtasan ja makkar jellin filosofia musli ahte mun tioske oppalohkeus mehtään kamas mohke tahlakkar uhtsahko eftele holmo patsekiiläste toppela unnan olomo ja olu lentu tuottar mähtsi ja te tannektui tahla tioske mun liihkon lahtakkar rääfäläs pähkiskosel ja nuolu olomo. Tanke ektui mun varra outalohkes miehtän puo hässiit nää luonttu pokte tai luonttu tsaada outalkoti nää olomui pokte. Nuohte sihkari hoinota maitteja tästä tai muu räppat hefstajon ja musiikkas ja tän siistuolus mai mun häliän outan pukti maitteja. Suhtai hora källi Kuulos välli orai Kallui puelli porai Jako pälli sämji optis norai. Musta tekkär nuo konsepta-albumaha tehdä Westasleitäkkär nuo mun kritiseerien karrasi kapitalisma ja tästä mun häli bukti nuo oina siitä säämeläs jellin voi tämän filosofia ja tämän chabbola ja tämän nuo kievahlasvuota ja tiin että mun älän tekkär nuora olmotsin anke kueftemänmisistä että musta säämeläs mäenmi ja tästä läht täällä globaala koolahädsi servota mas mulla on ossin ja tässä tätä kältaasta he kieltä mi nuo rahkaa tästä on juurtasemä että mus miehtän anke kueftelahkai puhu ässiit enää kueftemäimisistä. No ja tioske tahte entäli jos mehtätän odasamusalbuma tämän viiton seitti että taas mulla on parkan nuo oftasparkku tutkion ja täitterion ja tasla nuo lemaisen namalas siitä säämeläs luonttu oktavuotta tai luonttu kaskavuotta nuo fäddän nuohte taas mun tioske kuorahalan tän olomo oktavuota ietnami ja oktavuota tsähtsä ja aimui ja pohtan ollisvuhti nuohte musta varra vähäkkär holistalas ainu tasahtemään lahkai mun anjemäin ja Suhkä samma paru ja faru samma fa systemihti mähtu nävi alte kätti keito siston suas. Mutta tahahti mun kiedahallan tän entalihtan oda-albumastella maitteja tahahti miie iljahti joske okta kärtään tahe tsähpes vilikes ahte olomo elle etsase lahkai oftaskas olomo ja tästä servota servosa ja tienä ahte tahla vähän aloitas kiittää että moo kiela pajaskesson tahe pajassattan tienääte tah vaihkuha maitteja. Mutta tällä jos mehtää tämän riitma ja tämän Vietnamäinmi, te antali just tämän viiton seittihalbumasta alkovuolkkali tahahtemi huksehtan olles albuma nuota kärre luonttu samplei aala nuotte toppeletsi pohlaan nuo loottijiena ja chatsijiena, piekkajiena, pohlaan ällijienat. Mutta maittai maasenijiena, nuohteta kovita tänähtä täppelata pohta luonttujena, mutta tästä olla maittaita maasena ja holomo kievahi. Ja tioske mun kievahin tai maasenijiena tihtolahkai nuo tjäihin tänähtä millä pastut, tai tienähtä millä nuota millä uhkidamiin, mutta maittain upetavus tänähtä tahla tihtolahkai ja teknologialla tänäkin maittai tioske säämäläsiellin voista nuo välttämähtun ossi, jos mehtää ahte moo sähtää pirkehtäkkär nuo karra luonttusta heitä kerpa kuompuun heitä. Tänärani sikolla piesa hiilailumpaa. Intiin grammaite shahkan. Fria tahtuu pollis laukalin. On tioske tahahte mun tän aina mua kapitalisma vaihkuha ja täh globaala servota ja jellin vohkite tahla just tahahte hollesäikke tahkeatan kiefipuntan nuohte tähkä tahla kriissaas ja biodiversiteettä kriisalla maittaa ja tänä ja teoskehan tah vaihkuha maittaa kiili että kantan jos mehtää ehkä säämeläs jellin voite mun ieskekin vaan kielate tahahte mulla on väljen tän tai sääni mun kevaahan etsän pihtään että mulla on fikkan vedsat toppe ärpevirras kielas ja toppe tän toolos kielas tänne toppelata pohta metafora ja kiellakovat
outalokko tahahte mun kievaa hyfsen tai täällä eikä sääniitä nuo jorkaluvon sääniä, luotna sääniä ja teknologia sääniä ja puhtikkari, mutta tai sääniä mun kievahan just taas ahte mun kovventan, että mä lahkalla Oulu reutanta mäilmi täällä miis maittai täppä. Tahla huistojen rahastalus just tahte mä lahkaa ja kiellä mai kieffu, mutta tiusketa puostuvaraamus hastalusla tahahte mua hienat säytsä ja Mo misähti pähtävältä soppalohkai jällikke, kun smehtää tämän Oulumisla hastalussa tännekin. Pahkana sen alojahkan, tän narnissi tuolla piesa hilailumaa. Etiin grammatek shahkan, fria tahtuu pollis laukalin. Tahla nuora olomo namalassi, että mun fikkan sitsitte pukti tän sielkka tai älttejumi taas, että manlahkajat toolos mäilmi. Ilja toolos, mutta tahla aina liehkimin, mutta tämän vääräs vertte parkahalle Oulu ässiä ja säilu. Ja tahla, jos tässä mehtää, tahla fastenta holistalasta ja ollislas on ainoa, ja ahte tiedallas ädte mitä heitä kär logiikan juurta sämetetään sähtää oftasti tästä on jo voingalaspeliin. Tien nähtä monin jääkkä, että ässi sähtää reuta, jos olomo he ies rievta. Ahte tai olkulta sässi sähtää reuta häskä tälle olmosla nuo siskältä saa reuta nuo. Kun jos mehtää mies säämeläsvuotasla voingalasvuotta, tai voingalasla kievahlas ja kievahlasla voingalas, että huijan arkapeivi sokta kerta niitä ellimis, että jos on kietsä nuo kiehtä tuoji, ehkä tuojiden, ärpevirlas tuojiden, tahla sähtää kuksia, chaappa, mutta tahla semmäs aanallas ja kievahlas ja tahla tudjo jo voi nuottea tuon pissu, säilu, kuhkesäikke, tahla nuo annut hinkaa, että ei jätty se härva. No, te tästä puhtahahte ja tahahte olmoski tudjotan, te sirtätän suu etsas mahtu ja suu etsas energia, etsas jurtai tasatan tämän tuotsaiman tai kuksaiman sulla jes tudjona. Tässä maittaa rähkisvuotta tästä jestän olmoskienla nuo tudjon.